Moro moro, Jyri Konsolifinistä tässä ja ajattelin vähän esitellä tällaista pikkupätkää, mitä kuvattiin poikain kanssa, kun pelailtiin tuota Predator Hunting Groundsia. Tässähän on kyseessä tällaisesta epäsymmetrisestä moninpelistä, jossa on neljähenkinen Fire-tiimi vastaan yksi Predator, eli tämmöinen supersotilas. Predatorihan on tämmöinen klassistakin klassisempi äijäilyelokuva, jossa Arnold Schwarzeneggerin johtama Fire-tiimi kiertelee jossain tuolla Kolumbian viidakoissa tai missä nyt ovatkaan, ja siellä ne suorittaa sitten jotain tällaista perustehtävää, mutta yhtäkkiä ulkoavaruuden ökömömmiäinen hyökkääkin kimppuun ja alkaa teurastaa jengiä kaikilla niillä ihmeaseillansa, mitä sillä on. Tästähän on muun muassa semmoinen aika ikonisen näköinen tähtäimen kuva, semmoinen kolmio, joka piirtyy jonkun Carl Weathersin otsikkoon ja sitten sen jälkeen aivot lenteleekin pitkin pusikoita. Meillä tähän operaatioon osallistui mun lisäkseni Eliminaattori, Kirai ja Fly, ja me ollaan kaikki aika nyyppiä vielä, että Kirai taisi kerätä pikkasen testailemaan tuota Predatorinkin ohjaamista tässä ennen tätä ensimmäistä harjoitustehtävää, mutta muuten tosiaan niin kun, tämä oli tällaista päämäärätöntä palloilua ja yritettiin ymmärtää, että mistä tässä pelissä on oikein kyse. Ja mä sain videot tähän Flylta ja Kirailta omani lisäksi, eli tässä tulee välillä sellaisia hienoja split-screen-kohtauksia, missä näkyy kolmen miehen pelaamista. Eliminaattorin video valitettavasti jumittu jonnekin matkalle, että niin ihan kaikkia näkökulmia tästä ei saa, mutta kyllä me yritettiin Kirain kanssa varsinkin olla sen verran aggressiivisia, että tästä pelaamisesta jotain irtoaa. Tosiaan tämä alkaa tälleen vähän rauhalliseen tahtiin. Me tuolla kolmikkona, heikun nelikkona, tutkitaan näitä maisemia ja tuossa näkyy jo, että löydetään täältä tällaisia jotain timanttikasoja, että näistä saa sitten sellaista pelin sisäistä krediittiä, jolla voi ostaa kaikenlaisia hauskoja pikku tehosteita, no ei nyt tehosteita, mutta ainakin jotain kosmeettisia lisäyksiä. Ja tässä näkyy tämä periaate, että ei kannata ampua, jos ei ammu päähän, että niin tapetaan vaan headshoteilla. Alkuun tämä kierros on tällaista aika helppoa bottien lanaamista, että niitä tuolta juoksentelee sinne sun tänne ja niitä sitten poistellaan päiviltä. Predatoria ei tässä ihan alkuun vielä näy. Mä en ole itse pelannut kertaakaan Predatoria, että en tiedä, että missä se oikein tappaa aikaansa siihen asti, kunnes täällä viholliset saavuttaa jonkun ensimmäisen paikan, missä niiden kimppuun kannattaa käydä, mutta tosiaan tällaista kevyttä kenttäräiskintää tässä alkuvaiheissa vaan harrastetaan, että pistetään vihollista nippuun ja sitten sen jälkeen käydään viemässä niiden rahat. Niin kuin tästä nyt voi huomata, niin graafisesti tämä peli ei ole mikään kedon kaunein kukkanen, että aika tällaista perusgrafiikkaa, ei välttämättä ihan state of the artia näin 2020. Mukavia tollasia irtoraajoja tuolla lentelee ja haa, nyt ensimmäistä kertaa Kirai kuuli tuolla Predatorin jokeltelua, eli se jossain tuolla puussa tuossa kohti hiiviskelee ja yrittää hyökätä meidän kimppuun. Tämä oli tietysti niin kuin ihan ensimmäisiä päiviä, kun tämä peli oli julkaistu, että kukaan ei vielä osannut tätä kauhean hyvin pelata, mutta mitä me tässä kierroksen jälkeen todettiin, niin tämä ei ollut mitenkään kauhean aggressiivinen käymään päälle tämä Predatori, eli siinä mielessä ei välttämättä kaikkein paras esimerkki siitä, mitä tämä pelaaminen voi olla. Et meillä jossain kohtaa tuli sitten sellainenkin Predatorin pelaaja vastaan, joka oikeasti kävi päälle kuin yleinen syyttäjä, ja sehän sitten aiheutti meille hiukka silleen sydämen tykytyksiä, mutta kertaakaan koko meidän Fire-tiimiä ei saatu hengiltä. Jotenkin tuntuu, että joko tämä on aloittelijalle helpompi pelata tälle solttupoikana, tai sitten ihan yksinkertaisesti vaan tämä peli ei ole kauhean tasapainossa. Olen nähnyt, kun Eliminaattori on pelannut sellaisen kierroksen Predatorilla, että se sai koko ton tiimin vedettyä kasaan. Mutta se ei ole mikään sellainen automaatti varsinkaan, jos tämä tiimi täällä keskustelee yhtään keskenänsä. Meillähän oli etuna se, että kun kaikilla oli kuulokkeet ja me puhuttiin suomea ja puhutaan muutenkin paljon, niin ei ollut mitenkään kauhean vaikea selviytyä tästä. Et kyllä Predatorina varmaan tarvitsee olla jonkin verran enemmän taitoa, vaikka tietysti niin kun,
Sehän tuollainen ulkoavaruuden supersolttu kestää iskua aika paljon enemmän kuin joku kaapinpohjakommando. No, kuten näkyy, niin aika rauhassa tässä saadaan edelleen olla. Botteja tulee aina silloin tällöin vastaan, mutta ne on mukava tuossa pudotella sitten headshoteilla. Tässähän on siis tietysti tällä tiimillä jonkinnäköistä tekemistä, että en nyt muista mitä ihmeä muuta kasoja tässä käytiin pöyhimässä, mutta joka tapauksessa jonkinnäköistä todistusaineistoa piti ensin kerätä ja jatkuvasti tulee sitten uutta tällaista tehtävän antoa, että siirtykääs tuonne seuraavaan pisteeseen ja siellä teidän täytyy sitten paukuttaa luotia päähän jollekin porukalle ja enimmäkseen tämä on justiin tällaista niin kuin juoksentelua ja ammuskelua, mutta nyt sitten vihdoinkin päästään ensimmäisen kerran ottamaan oikein kunnolla kontaktia tuohon Predatoriin, eli tuolta se jostain puitten seasta hyökkää. Sillähän on sellainen hieno kamokoneisto, että pystyy lähes näkymättömäksi itsensä tekemään, mutta kyllä sen liikkumisen sillä pystyy tunnistamaan. Ja sitten jossain vaiheessa batteri loppuu ja Invisibility Cloak pettää ja silloin täytyy tuolle näkyvänä vaan täällä ryönätä. Mutta iskuahan se tosiaan kestää, että tässäkin näkyy, kun ainakin kolme jätkää lallattaa sarjaa päin ja siitä huolimatta ei paljon satu. Tietysti se varmaan auttaisi, jos se vielä vähän liikkuisi tuolla, että ja nyt me päästään vähän turhankin helposti ammuskelemaan. Ja Predatorin suurimmat vahvuudethan on tuossa lähitaistelussa, että sillä on sellaiset Freddy Krueger-kynnet, joiden avulla voi vähän käydä kaivelemassa kavereiden nenää. Tietysti pitemmällekin pystyy ampumaan jollain lasereilla ja ohjuksilla, mitä sillä on, mutta kyllä se todellinen riemu tulee vasta siitä, kun pääsee hyökkäämään toiseen liiveihin kiinni ja voi sitten hiukkasen tehdä sellaista avosydänhierontaa siinä näillä partaveitsillä. Tuosta asymmetrisyydestä tuli silleen pikkasen jo mainittua ja yhtenähän tässä etuna tuolla Predatorilla on se, että sillä ei ole kauhea kiire, että näillä sotilailla on jatkuvasti jonkinnäköinen tehtävä suoritettavana ja siihen on rajallinen määrä aikaa, että nämä kierrokset taitaa olla aina maksimissaan tuon 15 minuuttia ja siinä ajassa pitää päästä aika monen waypointin lävitte kuljeksimaan ja pitää saada ne viholliset siinä siivottua matkalta myöskin pois ja sitten lopuksi täytyy vielä päästä tuonne extraction pointille, jonne kutsutaan helikopteri. Ja se helikopterin tulemisessa menee hetken aikaa ja yleensä siinä, tai siis aina, siinä kun helikopteri odotellaan, niin siinä rupeaa juoksemaan vihollissotilasta vastaan. Ja tämä tietysti antaa Predatorille sitten ylimääräisen edun siinä mielessä, että kun täytyy yrittää niitä vihollissotilaita, vaikka ne onkin heikkoja, mutta kun niitä on paljon, niin niiden kanssa täytyy tulla toimeen ja sitten samaan aikaan tämä Predatori voi hyökätä jostain näkymättömänä ja alkaa raapia jonkun jampan selkää, että jos ei siihen mennessä ole saanut tehtyä yhtään mitään pahojansa, niin viimeistään silloin kannattaa täällä sitten oikeasti yrittää. Yes. No, meidän tiimi on tässä vaiheessa kuitenkin jo tajunnut sen, että me ei voida jäädä tuonne paikallemme makailemaan, vaan tosiaan meillä on rajallinen määrä aikaa, joten täytyy edetä. Ja tässä nyt katsellaan, että jaha, siellä se onkin seuraava waypoint, ei muuta kuin naamaa sinne päin ja tässä samoilla on pitkin viidakkoa. Taskaan ei oikein ymmärretä, että minne se on se Predatori tässä kadonnut. Se ei todellakaan kauhean aktiivisesti yrittänyt meidän kimppuun käydä, mikä tietysti tekee meidän tehtävästä vähän turhankin helpon. Tämä voisi olla ihan hauskaa, jos olisi joskus sellainen Predatori vastassa, joka oikeasti tietää, mitä tekee, niin silloin voisi tulla pikkasen kuumemmat paikat. Edelleen tätä hienoa viidakkoa tässä ihaillaan. Kuten näkyy, niin ei todellakaan ole mistään maailmanluokan grafiikoista kyse. Ja näitä karttoja tässä ei ollut mitenkään ihan älyttömän monta. En muista, että törmättiinköhän me kolmeen vai neljään tässä meidän kokeilun aikana. Vaihteluokat tässä ei ole aivan järjettömästi, mikä nyt tietysti ymmärtää tämmöinen budjettipeli. Toisaalta kun ottaa huomioon sit sen, että tässä ei näitä pelimuotojakaan ole kuin tasan tämä yksi, että sotilaat yrittää suorittaa tehtävää ja Predator yrittää tappaa ne, niin tämä voi käydä yksitoikkoiseksi aika nopeasti. Me itse asiassa tässä jo tämän parin tunnin kokeilun aikana todettiin, että tämä on kyllä vähän sellainen peli, että en tiedä kuinka kauan tätä jaksaisi, vaikka kuinkakin hyvällä porukalla tätä
pelailisi. Et kuitenkin vaihtoehtoja tuolla monipeliareenalla on sen verran paljon, että tämä nyt ei ainakaan näytä mitenkään sillai järjettömän paljon erottuvan edukseen. Mutta joo, täällä me ollaan taas tyhjentämässä yhtä tukikohtaa, ja täällä olisi tarkoituksena sitten löytää joku sellainen arkku, johon pitää räjäyttää pikku reikä. Tämä on taas yksi tämmöinen variantti näistä tekemisistä, mitä täällä tehdään, että ensin plantataan pommi ja sitten suojellaan sitä jonkin aikaa, kun vihollista ryynää päälle. Ja tässä kohtaa tietysti Predatorillakin taas olisi kiva tilaisuus käydä moikkaamassa, kun tiimin täytyy pysyä sillä lailla kohtuullisen staattisesti paikallansa samaan aikaan, kun häiriötekijöitä vilisee ympäristössä. Nyt siellä näkyykin sitten, että Predatori taas paikansi meidät ja tuli vähän sihtailemaan tuolla hienolla lasertähtäimellänsä, ja nyt on ensimmäistä kertaa jo tällaista, että se yrittää hiukka tulla tuohon niinku ihollekin, että näkyy oikein läheltä, että sieltä se nyt tulee. Ja nopeasti kuitenkin pakeni, kun sitä vähän ammuttiin. En osaa kommentoida sitä, että kuinka paljon se oikeasti kestää tuota iskua, että olisiko tuossakin tilanteessa ollut mukavampi vaan juosta pahkea ja ruveta huitomaan sitten nyrkeillä ja muilla terävillä esineillä. Tässä samalla voi vähän havainnoida tuota tekoälyä, joka ei ole mitenkään päätä huimaavaa hurjaa sekään. Vihollisia ei ole ihan älyttömän paljon ja ne ei millään lailla koordinoi noita tekemisiänsä, että sellaista älyllisintä toimintaa on varmaan se, että jotkut yrittää käydä painelemassa sitä hälytyslaitteen nappia, mutta noin muuten ne on aika tollasia helposti kaatuvia ja tyhmiä nuo vastustajat. Sitten yhdellä kierroksella nähtiin vielä sellainenkin Predatori, joka oli tosi innokas tappamaan nimenomaan näitä tekoälyäjiä, josta tietysti siitäkin saa jonkin verran pisteitä, mutta paremmat pisteet varmaan tulee siitä, kun tappaa ihmisvihollisia, ja taktisestikin olisi fiksumpaa hyödyntää sitä kaaosta ja keskittyä niihin kaikkein vaarallisimpiin vihollisiin, eli oikeisiin ihmisiin. Tänne taakse hyppäsi. Tulee vihollisia. Täällä. No nyt vihdoinkin on saatu täällä tukikohdassa suoritettua tämä yksi välitavoite. Jäljellä ei ole enää muuta kuin tyylikäs poistuminen taistelukentältä, eli toi sahan ettiminen ja siellä helikopteri odottaminen ja kotimatka. Otti osumaan. Missä meidän nyt pitää mennä? Hei, meidän pitää paeta nyt tältä paikasta. 4 minuuttia. Täältä päässä. Tosiaan rajallisesti tässä on aikaa edelleen. Toi 4 minuuttia on kyllä oikeasti ihan ruhtinaallinen määrä, koska toi matka ei ollut enää kuin parisataa metriä ja siellä puolisen minuuttia menee, kun venataan sitä helikopteria. Turhan tuossa nyt jäätiin väijymään, että tuleeko sieltä joku takaa, koska no se Predatori sieltä ehkä pikkasen yrittää kutitella, mutta tosiasiassa tässä kaikkein fiksuinta on yleensä vaan se, että yrittää edetä mahdollisimman nopeasti. Ja nyt kun ollaan täällä Exfil-paikassa, niin kopteri tosiaan lähtee lähestymään, ja nyt alkaa sitten kunnon viimeiset möyheet vielä, että siellä Predatori vähän tähtäilee samaan aikaan, kun tällaiset aavistuksen verran aiemmin nähty ja kovemmat vihollissotilaat hyökkää päälle oikein kunnon raivolla, mutta tässä kohtaa me ollaan jo saatu hyvin tuntumaan noihin meidän rynnäkökivääreihin, että ei tästä nyt varsinaisesti mitään suurta huolta näyttänyt syntyvän. Tulee juosta. Takan. Nyt kuuluu sieltä jo vähän Predatorin kurlaamista, ja nyt se ensimmäistä kertaa pääsee oikein kunnolla kimppuun. Huomaa varmaan, että tää on viimeinen tilaisuus tehdä yhtään mitään damagea, jos meinaa sellaista meille aiheuttaa. Tossa vähän kävi kääntymässä ja sit meni ilmeisesti jonnekin vähän parantelemaan itseänsä vielä, ja kohta hyökkää uudelleen. Nyt kopteri on paikalla ja siinä täytyy sitten päästä noihin naruihin kiinni. En tiedä oikein, mitä tässä kävi, kun toi kira jostain syystä ei saanutkaan tuollaisesta köydestä otetta ja kaikki muut pääs pakenemaan, mutta siellä yksi jäi ottamaan vähän vielä iskua naamaansa.
jäi kyydystä. Mutta minä jäin. Se oli sellainen seikkailu ja toivottavasti tämä oli hauskaa katsottavaa. Kiitos.